Mä halusin tehdä nopeasti pienen ilosanomavideon siitä, kuinka käytännöllinen P320 Sigsaurilta on yleisaseeksi IPSC:hen. Tää on alun perin Sigsaurin P320 RX-malli, johon on sitten lisähankintana tehty Magwelli, pieni thumbresti, kierrepiippu, suujarru. Niin tää on nyt open-asetuksessa. Jos tästä otetaan pois suujarru ja optinen tähtäin, tämä menee standard-luokkaan. Sitten jos siitä vielä vaihdetaan luistivapautin sellaiseen OM, missä ei ole thumbrestia, Magwelli pois, niin sopii production-luokkaa tällä perinteisellä alkuperäisellä piipulla. Jos sitten siinä vaiheessa laitetaan taas tähtäin lisäksi, niin se sopii production optics-luokkaan, divariin. Ja sitten taas, jos siinä vielä vaihdetaan tämä painavempi tungsten kahvamoduuli tähän kevyempään muovikahvamoduuliin, niin se menee Production Optics Light. Eli käytännöllä yhdellä pistolijärjestelmällä pääsee ampumaan Open Divari Standard Production, Production Optics ja Production Optics Light divareita. Kaikkea muuta paitsi klassikkia tai revolveria. Toinen hyvä puoli tässä on se, että tämä jakaa saman kahvakulman ainakin hyvin lähelle 19-11 sen kanssa, jolloin kun divari vaihtaa, niin silti kun muodostaa tähtäinkuvan, niin teillä on se tähtäinkuva siellä olemassa helposti edessä, kun taas sitten, jos on tottunut tähän kahvakulmaan ja rupeaa ampumaan Shadow 2 esimerkiksi, jos on jyrkempi kahvakulma, niin kun sen luo sen tähtäinkuvan, niin huomaa, että piippu dippaa alas. Mikä tietenkin hyödyttää, jyrkempi kahvakulma hyödyttää sitä rekyylihallintaa hieman. Tää on tällainen nopea editoimaton video, mutta tuli vaan mieleen, kun tässä värkkäilin tätä. Värkkäilin tätä, että vitsit on kyllä monikäyttöinen pistooli IPS-ammuntaa. Ei muuta.